Terve taas! Mä tein taas uuden Arduino-projektin ja tällä kertaa teemana oli taas RGB-ledi. Mutta koska tämä projekti menee pienille lapsille, mä tein tämän Vilille ja se on kohta 3-vuotias poika, niin mä pistin sille vähän lisää ledejä vilkkumaan, niin että se varmasti tykkää. Tässä projektissa on uutta se, että mä oon itse tehnyt piirilevyn, niin kuin näkyy. Ja mä oon käyttänyt pintaliitoskomponentteja. Ei mitään uutta sinänsä, mutta jotain vähän ekstraa. Ja pistetään käyntiin. Mä oon vähän tehnyt mun Arduino-piirilevyä paremmaksikin. Eli ensin ledi fadeaa randomilla jonkun värin. Ja tällä kertaa se tekee sen niin, että se fadeaa kaikkia 3 väriä samaan aikaan. Eikä yhtä väriä kerrallaan niin kuin mun vanhassa projektissa. Sekin on uutta. Ja sitten aina kun se on feidannut uuteen arvoon, niin sitten ledit tekee uuden kuvion. Niitä efektejä löytyy yhteensä 12 kappaletta. Tällä hetkellä vähän lyhyitä ehkä. Ja nämä pintaliitoskomponentit piirilevyssä, eli toisin sanoen nämä tässä ja nämä tässä, niin ne on ainakin kytketty pareittain, että ne tulee sitten syttymään niin kuin tällä tavalla. Ding, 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 ding. Ja sitten siinä on kaikki tällaista. Ja sitten tämä potikka, se toimii myös digitaalisesti, ei ole analoginen niin kuin ennen oli vanhassa projektissa. Eli se toimii silleen, että siitä valitaan maksimi. Kato, mun batteri alkaa loppumaan, Arduino ei jaksa. Ei tässä mitään. No, mutta tää potikka, niin jos tää toimisi, niin kun sitä kääntää, niin se tekee sitten sen, että sen sijaan, että se... Ja nyt se jakso kääntyy, kun pisti minimille. Et sen sijaan, että se muuntaisi jännitettä, mikä toi ledi saa, niin se vaihtaa, että kuinka nopeasti toi ledi vilkkuu, kun sehän toimii PWM:llä, eli 255 on maksimi. Et jos on ihan minimissä potikka, niin sitten 10 on maksimi ja täysillä, niin mennään täysillä. Että tämmönen projekti sitten tällä kertaa. Oikein hauska.